olkaa hyvä, esittelypuheenvuoro, 5 minuuttia. Arvoisa puhemies, värderade talman! Suomi toimii Pohjoismaiden ministerineuvoston puheenjohtajana tänä vuonna. Suomi on tämän vuoden aikana edistänyt yhteistyön pohjoismaista visiota, jonka mukaan Pohjolasta tulee maailman kestävin ja integroitunein alue vuoteen 2030 mennessä. Suomen puheenjohtajuuskaudella olemme teettäneet tutkimuksen rajaesteiden vaikutuksista sekä myös Suomen aloitteesta lähteneet kehittämään yhteisen huoltovarmuuden. Näiden lisäksi olemme konkreettisina hankkeina panostaneet myös kiertotalouteen rakennusalalla, digitalisaatioon sekä yhteiseen kriisivalmiuteen. Arvoisa puhemies, maksuosuutemme Pohjoismaiden ministerineuvoston työhön on 21 miljoonaa euroa. Lisäksi Suomi maksaa korkeakoulusopimuksen mukaista tasausmaksua, joka takaa pohjoismaisille opiskelijoille opiskelupaikkoja muissa Pohjoismaissa. Maksuosuutemme määräytyy yhteisesti sovitun kaavan mukaan, joka pohjautuu valtioiden BKT:hen. Pohjoismaisesta yhteistyöstä jokainen suomalainen maksaa laskennallisesti noin 4 euroa vuodessa. Arvoisa puhemies, muutama sana myös tasa-arvosta. Hallituksen tasa-arvo-ohjelman toimeenpano on käynnissä. Mukana ovat kaikki ministeriöt ja pääosin toimenpiteitä tehdään ministeriöiden perusrahoituksella. Lisärahoitusta osoitetaan tasa-arvo- ja samapalkkaisuusohjelmiin 0,5 miljoonaa euroa vuosittain. Budjettiesityksessä ministeriöt tunnistavat tasa-arvoon vaikuttavia uudistuksia ja hankkeita lähes kaikilla hallinnon aloilla. Tasa-arvon osalta haluan tässä yhteydessä myös mainita kaksi hallitusohjelman mukaista esitystä, jotka ovat tulossa eduskuntaan. Toisessa säädetään palkka-avoimuuden lisäämisestä hallitusohjelman mukaisesti ja toisessa velvoittavista tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmista myös varhaiskasvatuksessa. Nämä on tarkoitus antaa eduskunnalle ensi vuoden puolella. Valmisteilla on myös tasa-arvopoliittinen selonteko, jossa asetetaan tasa-arvopolitiikan pitkäjänteiset tavoitteet. Tämä on historian toinen tasa-arvopolitiikan selonteko, ja se on tarkoitus antaa eduskunnalle vielä tämän vuoden lopulla. Arvoisa puhemies, hallituksen tavoitteena on edistää sukupuolitietoista budjetointia. Tämä on myös osa kestävää kehitystä ja hyvää hallintoa. Tällä budjettikierroksella VM, valtiovarainministeriö, siis tarkensi ohjeitaan, ja ministeriöt ovat onnistuneet tasa-arvoyhteydenvedoissaan aiempaa paremmin. Mutta on myös todettavaa, että tätä kehitystyötä on edelleen syytä jatkaa. Kiitos. Arvoisa puhemies! Pohjoismaat on Suomen tärkein yhteistyökumppani Euroopan unionin alueella, varsinkin kun puhutaan tästä esimerkiksi turvallisuuskysymyksistä ja tästä vakaudesta, mitä Eurooppaa haetaan, koskien vaikkapa arktista aluetta, jossa tulevaisuudessa tulee olemaan kovakin kilpailu niistä luonnonvaroista, ja se myös voi aiheuttaa sitten epävakautta tänne Pohjoismaihin. Olisin kysynyt ministerit sitä, että miten me voidaan edistää tätä arktisen alueen niin kuin vakautta ja sitä ympäristökehitystä ja sitä geopoliittista yhteistyötä ja saada Venäjä esimerkiksi toimimaan siellä suotuisasti sitten kaikkia muitakin maita kohtaan. Suomellahan on ensi vuonna puheenjohtajuus tällä alueella ja tavallaan millä tavalla me voidaan sitä puheenjohtajuutta hyödyttää kaikilla näillä alueilla. Kiitoksia. Arvon puhemies, nostaisin tässä keskustelussa esiin kaksi tärkeää asiaa, joista täällä on oikeastaan jo vähän kyseltykin. Meillähän pohjoismaiset yhteistyöministerit päättivät keväänä teettää strategiaselvityksen, jossa olisi konkreettisia toimenpiteitä, joilla vahvistettaisiin tätä yhteistyötä, pohjoismaista yhteistyötä nimenomaan kriisiaikoina. Ja tämä on erittäin tärkeä konkreettinen asia. Siinä on selvitysmiehenä Jan-Erik Enestam.
Sitten lisäksi rajaesteneuvosto ja rajaestetyöryhmä ovat tehneet koko tämän korona-ajan erittäin aktiivista työtä sen eteen, että näitä konkreettisia esteitä siellä rajoilla, jotka vaikeuttavat meidän arjen elämistä, meidän kansalaisten työssäkäymistä ja niin edelleen, niin että niitä ratkotaan. Ja niitä on käyty siis ihan ruohonjuuritasolla läpi paikallisten viranhaltijoiden ja viranomaisten kanssa. Työ jatkuu ja on erittäin tärkeää, ja toivoisin todella sitä, että meillä tässäkin salissa hieman enemmän ymmärrettäisiin ja painotettaisiin sitä, että tämä pohjoismainen yhteistyö on aivan keskeinen meille. Kiitos. Kiitos, arvoisa puhemies. Mä yritän kirjoittaa muistiin näitä hyviä kysymyksiä, mitä tuli todella paljon. En varmaan pysty vastaamaan kaikkiin 5 minuutissa, mutta kysyttiin aika paljon sukupuolitietoisesta budjetoinnista ja sukupuolivaikutusten tekemisestä, muun muassa edustajat Risikko, Honkasalo ja varmaan muutkin kysyivät tästä. Niin, kuten sanoin, niin tällä budjettikierroksella valtiovarainministeriö tarkensi ohjeitaan ja ministeriöt ovat kyllä onnistuneet tasa-arvoyhteenvedoissaan aiempaa paremmin, mutta tämä ei kylläkään tarkoita sitä, etteikö vielä kehittämisvaraa olisi. Päinvastoin olemme kyllä tunnistaneet sen, että täytyy sekä tietoa että taitoa edelleen kehittää, jotta tämä sukupuolivaikutusten arviointi olisi paremmalla tasolla kuin mitä se tällä hetkellä on. Sama koskee myös tähän, mitä tässä ainakin edustaja Biaudet kysyi tästä suvauksesta, että tehdäänkö sitä nyt sitten myös kun koronasta palautumme normaalioloihin ja miten näitä rahoja, kun näitä rahoja nyt käytetään, niin kyllä siitä olemme hallituksessa päättäneet, että tehdään suvaus myös tässä asiassa. Ja lisäksi THL selvittää myös koronaepidemian vaikutuksia lähisuhdeväkivaltaan, mitä myös tässä kysyttiin. Olemme todenneet, että väkivalta on lisääntynyt tämän kriisin aikana. Suomessa poliisin kotihälytystehtäviä ne nousivat syksyllä 20 ja myös talvella. Eri väkivallan muodot, myös lähisuhdeväkivaltaa työllistävät poliisia. Ja esimerkinomaisesti voisin mainita, että Lounais-Suomen poliisi kertoi kotihälytystehtäviä olleen pääsiäisenä jopa 40% enemmän kuin viime pääsiäisenä. Siis tässä on huomattava ero, ja tähän tietysti nyt yritämme sitten vastata. Sitten voin myös todeta sen, että mitä tulee turvakoteihin, niin niiden asiakasmäärä eivät ole vastaavalla tavalla lisääntynyt, mutta olemme kuitenkin lisänneet panostuksia myös budjetissa juuri turvakoteihin. Sitten niin, ja edustaja Filatov kysyi tästä Euroopan selvityspaketista, niin kyllä tärkeää on tehdä näitä sukupuolivaikutusten arviointeja, ja että nämä kohdistuu oikein. Sitten katsotaan nyt, niin tästä seksuaalisesta häirinnästä oli aika monta kysymystä. Kuten tässä todettiin, niin pidin ministeri Sarkkisen kanssa pyöreän pöydän keskusteluja tässä viime viikolla, jossa oli mukana työmarkkinajärjestöt erittäin kattavasti mukana keskustelemassa, ja pohdittiin sitä, että miten voidaan ennaltaehkäistä tätä ja millä toimenpiteillä työpaikoilla sitä voimme tehdä ja mitä myös hallitus tai valtiovalta voi omalta osaltaan tehdä. Tässä on varmaan aika paljon kysymys myös siitä, että enemmänkin toimintakulttuuria pitäisi muuttaa, asenteita pitäisi muuttaa, että ei tunnistettu paljon isoja ainakaan puutteita lainsäädännössä. Mutta näitä keskusteluja on tarkoitus jatkaa. Omalta osaltani olen kutsumassa koolle myös uuden pyöreän pöydän keskustelun, jossa olisi edustettuna ehkä kulttuuriala, urheilu
puoli ja niin poispäin, koska uskon myös siihen, että näin pystymme myös vaikuttamaan asenteisiin. Sitten pohjoismaisen yhteistyöhön, johon nyt jää valitettavan vähän aikaa, niin kuten tässä minusta edustaja Ranne aika hyvin tässä sanoi, että mitä selvityksiä tehdään. Enestam tekee tällaisen selvityksen, josta on tarkoitus sitten saada 10-15 toimenpideehdotusta, miten voimme parantaa pohjoismaista yhteistyötä uuden kriisin sattuessa. Mutta halusin vielä lopuksi ehkä todeta myös sen, että koulutus ja kulttuuri, mitä tässä edustaja Kinnunen nosti, niin ei ole pois. Päinvastoin ne on edelleen erittäin tärkeitä pohjoismaisessa yhteistyössä ja palvelevat myös tätä vision toimeenpanoa. Kiitos.